Ja sit mulla on hajuakaan, miten mä sanon. Moi! Tänään avataan Jimsin virallinen konepakettilaatikko. Ja ei kun hommiin! Aluksi huomioi, että laatikko on oikein päin ja nuoli näyttää ylös. Seuraavaksi katkaise pannat varovasti. Pantojen poistamisen jälkeen on aika avata kansi. Kannen alta löytyy manuaali, jossa tarkemmat ohjeet paketin purkamiseksi. Lisäksi asiakaspalvelun yhteystiedot sekä Jimsin sosiaalisen median kanavat. Kääntöpuolelta sama löytyy englanniksi. Jos päätät lopettaa katsomisen tässä kohdassa, muista poistaa tietokoneen sisältä mahdollinen kuljetustuki. Pakettia purkaessa nosta ensin päällimmäiset pahvit pois. Loput pehmikkeet lähtevät kehyksen mukana. Koneesta riippuen virtalähteen kaapelit saattavat olla erillisessä pussukassa. Valkoisesta tarvikelaatikosta löydät pikaohjeen tietokoneen käyttöönottoon. Laatikossa myös nallekarkkeja, tarra sekä asennustarvikkeet mahdollisia myöhempiä päivityksiä varten. Nyt voit helposti nostaa tietokoneen pois paketista. Tietokone on pakattu kätevään Jims-kassiin. Kassissa kone on helppo kuljettaa vaikka laneille. Jos paketista löytyy tällainen lappu, on kotelon sisällä oleva kuljetustuki poistettava ennen tietokoneen käyttöönottoa. Tässä kohdassa voi silmämääräisesti tarkistaa, että johdot ja komponentit näyttävät olevan kiinni. Liitä tarvittavat oheislaitteet tietokoneen takapaneeliin. Lisäapua löytyy pikaohjeesta. Se oli sellainen paketti. Ja jos heräsi kysymyksiä, teitä auttaa Jimsin asiakaspalvelu vuoden jokaisena päivänä kellon ympäri. Se on ensi kertaan. Morjesta!